Tähtitaivas. Nyt. Tervetuloa Ursan Tähtitaivas nyt -podcastin erikoisjaksoon, jossa me käsitellään kevättaivaalla kirkastuvaa komeettaa, eli pyrstötähteä C2019Y4 Atlas. Mä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström. Atlas-asiantuntijana meillä on tänään vieraana Ursan asteroidit ja komeetat -harrastusryhmän mediavastaava Veikko Mäkelä, ja äänikäsittelyn on tehnyt Tomi Taskinen. Nyt on ehtinyt jo valtamediassakin näkyä ennusteita siitä, että kevättaivaalle olisi ilmaantumassa parhaassa tapauksessa hyvinkin näyttävä pyrstötähti. On puhuttu jopa, että tässä on nyt tämän sukupolven komeetta, joka tulee valaisemaan yötaivaan. Me haluttiin nyt tarkastella tätä väitettä vähän tarkemmin ja koittaa arvioida tämänhetkisten tietojen valossa, eli tässä maaliskuun viimeisenä päivänä, sitä, että miten kirkas tästä komeetasta olisi ehkä tulossa ja mitkä asiat sen kirkastumiseen ja toisaalta Suomen taivaalla näkymiseen vaikuttaa. Tervetuloa virtuaalistudioon, Veikko Mäkelä. No, kiitos. Esitellään tähän alkuun tämän lähetyksen pääosan esittäjä, eli komeetta C2019Y4 Atlas. Mistä tämä nimihirviö oikein tulee? Joo, tuolla komeetta Atlas on yleisesti käytetty nimi, mutta tosiaankin sillä on tämä numerokoodi. Atlas nimittäin tulee NASAn ja Hawaiin yliopiston tällaisesta vaarallisten asteroidien etsintäohjelmasta, Asteroid Terrestrial Impact Last Alert System, joka pääasiassa etsii tällaisia niin kuin maata lähelle tulevia asteroideja, mutta siinä ohessa se löytää myöskin komeettoja. Ja esimerkiksi tällä hetkelläkin niin tuolla nähtävissä, sanotaan isoilla putkilla, niin on kymmenkunta Atlas-nimistä komeettaa. Siinä mielessä tämä numerokoodi on tärkeä. Ja tosiaan nämä komeettojen nimet on tällaisia nimihirviöitä, mutta se loppujen lopuksi aika yksinkertainen juttu. Tuo C siinä alussa tarkoittaa, että tämä on uusi komeetta, ei semmoinen jaksollinen komeetta. Ja sitten siinä on löytövuosi. Ja sitten tämä kirjain ja numero tarkoittaa sitten sitä löytökuukautta. Esimerkiksi tämä Y tarkoittaa sitä, että se on löydetty joulukuun toisella puoliskolla. Ja se on ollut neljäs komeetta siitä 16. päivästä 31. päivään on löydetty. Eli tälleen tämä menee. Joo. Eli siis joulukuun toisella puoliskollakin tämä oli neljäs komeetta. Näitä siis ilmeisesti löytyy lopulta komeettoja aika usein. Suuri yleisö vaan ei kuule niistä, koska ne ei, siellä ne menee jossain avaruudessa. Joo, niitä on aika paljon ja ne monet on sitten sellaisia, että ne on aika isolla putkilla nähtävissä. Ja tyypillisestikin tuommoisen puolen kuukauden aikana saattaa löytyä, sanotaan vaikka kymmenkunta komeettaa. Joskus nämä tosiaan nämä etsintäohjelmat oikein uraa. Hyvä. Sovitaan, että me puhutaan Atlas-komeetasta tässä podcastissa, niin me nyt viitataan siihen Y4:een. Lyhyyden vuoksi. Joo, se on ehkä mielenkiintoisempi näin. Joo. Atlas on nyt siis komeetta tai pyrstötähti. Tämä nyt on oikeasti, ei ole väliä sinänsä kumpaa sanaa käytetään. Pyrstötähti on ehkä tämmöinen suomalaisempi. Mä ajattelin, että tässä voisi kerrata aluksi lyhyesti, että mitä nämä pyrstötähdet noin pääpiirteissään on ja mitkä niiden elämänvaiheet on, millaisia osia niissä voidaan erottaa ja mistä ne eri piirteet niissä johtuu. Tosiaan komeetta tai pyrstötähti. Jotkut haluavat välttää tätä pyrstötähti-nimitystä, koska siinä on sana tähti ja kyseessähän ei tietenkään ole sellainen tähti kuin meidän aurinko, vaan ihan tuommoinen aurinkokunnan pienkappale. Mutta tämä on silleen kiva nimitys meille suomalaisille. Eihän me puhuta tuota Puumipekosta ja komeetastakaan, vaan Puumipekosta. Näin. Mutta tuommoinen vanha vertaus näistä komeetoista on se, että ne on likaisia lumipalloja, eli siis jäätä ja jossa on kiviaineksia. Nyt kun me ollaan päästy tutkimaan luotaimilla vähän lähempää, jopa pinnalta komeettoja, esimerkiksi tuo komeetta Tsurjumu-Gerasimenko, jolla Rosetta. Tuotailla ja sen file laskeutui, niin on huomattu, että siinä on aika paljon kiviainesta, mutta siellä on mukana erilaisia jääaineksia, jotka on haihtuvia. Eli siellä on vesijäätä ja vähän muitakin jääaineksia. Eli onko liikainen lumipallo sitten, vai onko luminen kivipallo sitten parempi termi tälle. Joka tapauksessa tällaisia
luonteenomaisesti aktiivisia kappaleita. Puhuin äsken asteroideista. Tämä ero on pikkasen häilyvä, mutta tyypillisesti häilyvä niin kuin asteroidin ja kometan välillä. Mutta tyypillisesti voidaan sanoa, että kometta on sellainen, jossa tapahtuu jonkunlaista aktiviteettia. Sieltä tapahtuu höyrystymistä. Me nähdään sitä niin kuin kaasupilveä kappaleen ympärillä. Usein se muuttuu lähes niin kuin suonaan kiinteästä kaasusta, eli puhutaan sublimoitumisesta. Ja nyt tietysti mihin kysyit, minkälainen tämä kometan rakenne on, niin tyypillisesti siellä on siis ydin, joka on tämmöinen koltaan ihan muutamia kilometrejä. Se on se hivinen jääpallo tai likainen lumipallo siellä sisällä. Ja sitten sen ympärillä on kometan pää, joka siis on tyypillisesti tuhansia kilometrejä halkaisijalta oleva tämmöinen kaasupallo. Se on sitä kaasua, mikä sieltä ytimestä haittaa. Ja sitten se, mikä niistä tekee se luonteenomaisen pyrstötähden kometan, on sitten se pitkä pyrstö, joka venyy kymmeniä, satoja, jo tuhansia, jopa miljoonin kilometrien pituiseksi. Ja me sitten vielä nähdään näitä pyrstöjäkin, joillakin kometoilla on useampaa, mutta niitä on kahta eri lajia. On tämmöinen kaasu- eli plasmapyrstö, se on siis ihan sitä höyrystynyttä kaasua niistä haihtuvista jääaineksista. Ja sitten on pölypyrstöjä. Ja kun siellä on sitä kiinteätä ainetta, niin sen kaasun mukana avaruuteen irtoaa sitten kaikennäköistä pölyaineista. No, nämä pyrstöt osoittaa tyypillisesti siis poispäin auringosta. Niin ei siis tule silleen, että kometta viivettää silloin niin kuin häntä ja se tulee perässä, vaan se on aina poispäin. No, silloin kun kometta lähestyy aurinkoa, niin toki se pyrstö osoittaa niin kuin sinne tulosuuntaan. Mutta sitten kun kometta on käynyt lähellä aurinkoa ja poistuu niin kuin tuonne aurinkokunnan laitamille, niin sit se niin kuin peruuttaa pyrstö edelleen. Eli pyrstö osoittaa edelleen poispäin auringosta, mutta kometta meni tavallaan vähän samaan suuntaan kuin pyrstö. No, tämä ei ihan tarkalleen ole tätä, että siinä on vähän sitä kulmaa, miten se liikerata menee. Mutta noin yleisesti ottaen niin, että kometta tulee pyrstö perässä ja peruuttaa pyrstö edellä pois auringolla. Kometahan tavallaan siinä on niin kuin se itse ydin on vaan tyypillisesti just pari tai ehkä 10-20 kilometriä halkaisijaltaan, mutta se koma, tämä kaasuhuntu, sillä voi olla jopa auringon kokoinen, siis sillä lailla, ja pyrstö voi olla niin kuin ulottua vaikka niin kuin auringosta mitattuna Marsin radalle, että siis ihan valtavia, että se tavallaan se pieni ydin saa kyllä niin kuin melkoisen shown aikaan parhaimmillaan. Tätä Atlas-komeettaa on nyt havaittu jo tässä vaiheessa Suomestakin käsin kaukoputkilla, kiikareilla ja kameroilla. Missä päin taivasta Atlas menee tällä hetkellä ja miten kirkas se on? No, Atlas on tällä hetkellä tuossa, siinä Otavan vieressä on, niin kuin Otavahan on siis osa Isonkarhun tähdistöä, ja siellä Isonkarhus on tavallaan semmoinen pää, kolmen tähden muodostama, niin sen tavallaan pohjoispuolella. Se on kyllä jo siirtynyt tämmöiseen himmeätähtiseen Kirahvin tähdistöön, jossa se liikkuu aina tuonne toukokuun puoleen väliin asti. Tyypillisesti, jos pitää sanoa, että missä suunnassa taivasta, niin se näkyy melkoisen korkealla taivaalla luoten ja pohjoisen välissä. Eli viitelee vielä tällä hetkellä aika lähellä taivaallakea. Ja tosiaan sitä on havaittu nyt jo muutamia kymmeniä havaintoja tuolla Ursan taivaanvahtijärjestelmässä on. Pääasiassa ne on valokuvia. En ole katsonut, mutta sen kirkkaus on tällä hetkellä 8 magnitudia. Tämä luku tarkoittaa sitä, no tuommoisissa sumumaisissa kohteissa, että se näkyy jo ihan kohtuullisen hyvin pienellä kaukoputkella tai sitten tuommoisella kookkaalla valovoimaisella kiikarilla. Eli ei voi nähdä vielä paljain silmin. Tällä hetkellä Atlas ei ole vielä, se ei valaise siellä taivasta varsinaisesti, mutta sen odotetaan nyt kirkastuvan tästä vielä lisää. Mennään tähän nyt tähän varsinaiseen kiinnostavaan osioon. Minkälaisia arvioita tämän kirkastumisen kehityksestä nyt liikkuu? On yllättävän vaihtelevia nuo kirkkausskenaariot. Tätä täytyy varmaan vähän valottaa ensin, miten näitä kirkkausarvioita tehdään. Hän perustuu paljon siihen, että kometolle annetaan
kun ne on löydetty, niin semmoinen vakiokaava, joka kertoo, että miten se kirkkaus kehittyy. Siinä on vaikutuksen tekijöinä se, että miten lähellä meitä maapalloa se kometta on milläkin hetkellä ja miten lähellä aurinkoa se on. Tuo maaetäisyys on aika helppo ymmärtää silleen, että mitä kauempana valo on, sitä himmeämpi se on. Eli se on aina vakio. Mutta sitten kometat on hyvin yksilöllisiä, miten aktiivisia ne tuottaa kaasuja. Meidän pitää havaitsemalla niin kuin päätellä, miten tämä aurinkoetäisyys vaikuttaa sen kometan kirkastumiseen. Ja nyt kun näitä on lähdetty miettimään näitä laskuja ja sovittamaan noita ennusteita, niin siihen on paljon vaikuttanut se, että kun tuo kometta tosiaankin löydettiin ihan viime vuoden ihan lopussa, viimeisinä päivinä siellä, niin tässä alkuvuodesta se on kirkastunut huomattavasti nopeammin on odotettu. Ja tästä nämä voimakkaat spekulaatiot tuoda tähän kirkastumiseen tai kirkkauden kehittymiseen on tullut. Toki pitäisi edelleenkin havaita enemmän tuota kometan kirkkauskehitystä, mutta huimimmat tuota kirkkausskenaariot tarjoaa jopa sitä, että se olisi tuolla kirkkaampi kuin Venus-planeetta. Nyt tietysti täytyy muistaa, että se kometta ei ole niin pistemäinen kuin tuo, mitä tuo Venus nyt tuolla iltataivaalla näkyy, vaan se leviää laajemmille alueille. Ehkä vertailukohta on vaikea, mutta joka tapauksessa siis kirkkausluokka -5 magnitudia on huimimmat ennusteet. Sitten siellä ehkä varovaisemmat ennusteet, se tulisi tuohon kirkkaampien tähtien kirkkausluokkaan. Tästä voi ehkä ottaa vertailukohtana sen, että aika kirkkaalta kometta Hale Pop 90-luvulla näytti. Suunnilleen samaa luokkaa voi olla yksi ennuste, tai ehkä pikkasen himmempi. Siinä oli toinen 90-luvulla kuin Jakuta. Ehkä kaikki kuuntelijat ei niitä muistakaan, mutta nekin oli huomattavan näyttäviä kommentteja sitten loppujen lopuksi ainakin pimeässä paikassa katsottuna. No, Hale Pop kyllä näkyy ihan kaupunkina, kun se osasi katsoa kaupungin valoista. Mutta sitten nyt ihan suhteellisen tuoreista havainnosta, sanotaanko maaliskuun kahden viimeisen viikon aikana, että se pikkasen tuo kirkkauden kehitys on taantunut siitä, mutta silti muutamien eri skenaarioiden perusteella se voisi olla edelleenkin aika lähellä kirkkaimpien tähtien luokkaa, tai sitten mennä sinne melko lähelle Venuksen kirkkautta. Eli vaihteluväli on melkoisen iso. Joo. Mistä se mahdollisesti voisi johtua, että se on nyt niin kuin kirkastunut voimakkaammin kuin mitä odotettiin? No joissakin uutisissa spekuloidaan, että sillä olisi suhteellisen iso ydin ja aktiivinen ydin, että se tuottaisi kohtalaisen niin kuin voimakkaasti kaasua. Ja nyt kun se on lähestynyt pikkuhiljaa tämän aurinkokunnan sisäosia, niin se olisi niin kuin aktivoitunut nopeammin. Onko tämä kometta käynyt aikaisemmin aurinkokunnan sisäosissa? Tiedetäänkö me, onko se tämmöinen niin kuin tunnetaanko me tämä aikaisemmilta kierroksilta? Voisiko se olla niin kuin, että siinä on tällaista tuoretta aineesta ja sitä varten se kirkastuu nyt niin voimakkaasti? Ratahan on voitu laskea jo, siitä on niin paljon havaintoja, niin melko tarkasti. Ja sille on saatu tuommoisia arvioita, että sen kiertoradan jakso olisi luokkaa 4,5–6,000 vuoteen, niin 5,5 puhutaan jossakin uutisissa. Eli käytännössä meillä ei ole mitään niin merkintöjä sen edellisestä käynnistä. Miten tarkkoja nämä sitten, havaitteluväli on aika paljon. Et käytännössä niin se voi olla, että se on käynyt useammankin kerran täällä aurinkokunnassa, mutta hyvin harvakseltaan. Mutta voitaneen puhua, että siinä on tavallaan tiettyä tuoreutta olemassa. Nyt pessimistisimpienkin arvioiden perusteella, niin voisiko arvioida, että sitä voisi tänä keväänä nähdä jopa paljain silmin? Mä uskoisin, että kun noita muutamia ennusteskenaarioita katsoo, niin kyllä se ainakin jotenkuten paljain silmin tulee näkyviin. Nyt tietysti pitää puhua sitten noista havainto-olosuhteista erikin. Kyllä, kyllä. Ottaa maapalloa jossain päin katsoa pimeän taivaan alla, niin kyllä mä väittäisin, että se tulee näkymään ihan hyvin. Paljon silmin toki täytyy aina olla näissä ennusteissa varovaisia. Kometat, jos mitkä on hyvin yllätyksellisiä, saattaa sattua hyvin positiivisia yllätyksiä tai sitten tulla jotain ihmettä tapahtuu.
siellä komeetassa ja sitten se menettääkin sen kaasuntuotantokykyyn, se hajoaa esimerkiksi ja kyllä mahtaa. Tässä tulee heti mieleen komeetta Ison, joka oliko se 2013 vuodenvaihteessa suunnilleen, joka kävi auringon takana ja sitten se sinne vähän niin kuin lässähti sitten. No Isonhan oli tietysti tällaisia niin sanottuja auringonhimoja komeettoja, eli tunnetaan tämmöinen komeettaperhe, joka menee hyvin lähelle aurinkoa, ellei peräti osa törmää aurinkoon. Ja niille tyypillisesti käy tällä tavalla. Eli se kävi todella lähellä ja kävi vaarallisilla vesillä niin sanotusti ja hajosi siitä. No, tämä ei ole auringonhipoja komeetta, mutta käy noin niin kuin tyypillisiin komeettoihin nähden melko sen lähellä kuitenkin aurinkoa, eli se on lähimmillään tuossa noin neljäsosan maan ja auringon välisestä etäisyydestä, eli käy tuolla Merkuriuksen radan sisäpuolella. Ja siinäkin on oma, tietysti jos on vähän höttöisempi kappale, niin vaara, että se saattaisi hajota ainakin muutamaksi kappaleeksi, mutta se jää nähtäväksi. Joka tapauksessa ei aivan niin vaarallisille vesille mene kuin nämä aurinkohippoja komeetat, jotka muutenkin on sitten jotkut ollut todella yllätyksellisen kirkkaita. Aivan. Mutta joo, mennään nyt niihin havaintooloihin. Siis tämä komeetta on nyt korkealla Suomen taivaalla ikään kuin ihanteellisissa asemissa ja se on koko ajan kirkastumassa, mutta valitettavasti myös Suomen yötaivas on kirkastumassa koko ajan kesää kohden. Miten se nyt vaikuttaa tämän komeetan näkymismahdollisuuksiin eri puolella Suomea? Joo, tosiaan niin eletään kevättä ja kohta alkaa tuolla aivan pohjoisimmassa Suomessa olla jo niin valoisaa, että pimeät yöt käytännössä loppuu, ettei huhtikuun puolen välin jälkeen tuolla Lapissa varmaan enää pimeätä yötaivasta ole. Keski-Suomessa mennään siinä varmaan ennen toukokuun loppua jo semmoiselle alueelle, että yö on pelkkää hämärää. Ja täällä etelärannikollakin niin ne muutamat, ehkä viikko toukokuun alusta on sellaista, että vielä ainakin osa taivasta on pimeänä. Toki tietysti se, että koko ajan se valoisin taivaan osa, eli pohjoinen taivaan osa, missä tämä kometa tulee näkyviin, on yhä valoisampi ja valoisampi. Ja kyllähän tietysti, kun on kysymys pääasiassa pintakuteesta, putupallosta, niin se kyllä häviää hyvin herkästi sinne vaaleiseen taivaaseen. Nyt tietysti täytyy katsoa se, että miten tiivis se kaasupallon koman keskiosa, siihen ne tyypillisesti tulee semmoinen, se on varmaan satoja tuhansia, joku tuhat kilometriä, mitä se voisi olla siinä koman ympärillä, kun se tiivistymä, eli siinä on sitä kaasua enemmän, niin miten tiiviinä se koman keskus näkyy, että jos se on melko tiivis, niin kyllähän sieltä pallolta taivalta voi hyvin näkyä. Ja sitten tietysti pyrstö on myöskin vähän semmoinen vahva vaikea tapaus, että jos se on vähänkin hentosempi, niin kyllähän se katoaa sinne valo. Mutta toisaalta meillä on hyviä esimerkkejä ainakin kirkkaasta komeetosta. Eli tässä noin 13 vuotta sitten, reilu 13 vuotta sitten oli nyt ehkä pisimpään aikaan kirkkain komeetta McNaught, joka näkyi sitten hämärätaivaallakin yllättävän hyvin Suomessakin tuolla pohjoisella taivaalla. Ja meillä vähän Etelä-Suomessa tuppasi olemaan huonot säät, se näkyy vaan se ehkä viikon verran. Mutta se oli kyllä sellainen, että sen pyrstönkin sieltä hämärätaivaalta näki. Ja jos tämä nyt on yhtäänkin kirkkaampi, niin kyllä siinä sellaisia mahdollisuuksia on. Ehkä se loistosta katoaa jonkun verran siinä, että se on valoisalla taivaalla, mutta nähtäväksi jää, että mitä se on. Et jos se menee tuonne vähän noihin himmeämpiin skenaarioihin, niin sit sitä pitää ehkä hakea kiikarilla. Ja silloinkin tosiaan vaan täällä Etelä-Suomessa. Et se on vaan tuossa Keski-Suomesta pohjoiseen alkaa olla se ongelma. Aurinko vaan ei mene niin kauhean paljon horisontin alapuolelle, jotta taivas ehtisi tummua tarpeeksi. Mut tosiaan niin Etelä-Rannikolla niin aurinko vielä käväsee tuolla toukokuun lopullakin sen verran paljon alempana, että sitä hämäryyttä on ehkä riittävästi tuon kometan näkemiseen. Eli käärästään tähän loppuun nyt vielä se, että nyt tässä kevättä tai loppukevättä kohti mentäessä, niin me katsomme nyt siis pohjoistaivaalle ja suunnilleen Otavasta
ylöspäin vai alaspäin? Tällä hetkellähän sinänsä Otavan suhteen asia on aika vaikea, koska se on ihan keskiyöllä pimeämpään aikaan tuolla ihan päälailla. Mutta jos nyt ilmasuuntia sitten melkein niin kannattaa katsella, niin kyllä siellä pohjoisen taivaalla on. Ja tämä on tosiaan sinne mielenkiintoinen kommentti, että se on aika kauan niin korkealla, että se ei varsinaisesti laske horisontin alapuolelle. Käy kyllä tosiaan siellä ihan horisontin pinnassa, että sekin tietysti vaikuttaa sen kometan näkymiseen, miten korkealla se on horisontista. Mutta pohjoisella taivaalla siellä ehkä yksi kiintopiste voisi olla löydettävissä oleva kirkkaahko tähti, joka tietysti olosuuden takia näkyy vähän vaivalloisemmin, on tämmöinen ajomiehen kapellan ja siitä sitten oikealla. Eli kapella on tuossa luoteen suunnalla ja kometta on sitten ehkä pohjoisluoteen pohjoisen välillä sitten siellä toukokuun loppupuolella. Kannattaa ottaa tähtikartat käyttöön sitten ja koittaa bongata kapella sieltä taivaalta ja katsella, että missä vaiheessa Atlas ehkä tulisi sieltä näkyviin. Toivotaan parasta, että se siitä niin kuin vastaa haasteeseen niin sanoakseni. No, uskoisin, että vähän 3 viikon havainnolla me nähdään jo vähän toi trendi, että mihin suuntaan nyt kuitenkin harrastajat tuolla maailmalla havaitsevat ja havaitsijayhteisö aika tiukasti seuraa, niin tuota kirkkauden kehitystä voi niin kuin siitä vähän paremmin spekuloida, mikä noista vaihtoehdoista on todennäköisempi. Ja tosiaan äsken sanoin tuosta kapellasta, niin sitä ehkä voi täsmentää sen, että nyt jos huhti-toukokuun alussa katsoo, niin sitten mennään vielä vähän niin kuin siitä sinne ylöspäin. Mutta sitten siellä, jos niin kuin pykätään sitä kaikkein kirkkainta vaihetta toukokuun loppupuoliskolle, niin silloin se alkaa mennä niin kuin tavallaan oikealla puolelle kapella tähdestään. Me seurataan tämän Atlaksen kirkkauden kehittymistä Ursan taivaalla sivuilla ja koitetaan saada meidän uuteen tähtikarttaan merkittyä sen Atlaksen sijainti. Kiitoksia tästä juttuhetkestä ja asiantuntemuksesta, Veikko Mäkelä. Joo, kiitoksia.